tainyrkkeilynäytös, joka tulee vetämään meille illan järjestäjä ja isäntä Mikael Nissi sekä tainyrkkeilyn entinen maailmanmestari Topi Heli. Minä täällä Tommi Lehtosen kanssa vähän kehänlaidalla samalla keskustelen tainyrkkeilystä lajina, jotta jokainen katsoja saa hieman kuvaa. No Tommi Lehtonen, sinä olet Turku Thai-boxingin toiminnassa ollut tosiaan 28 vuotta mukana ja tiedät tästä lajista aika paljon. Jos aluksi puhutaan näistä ihan perustekniikoista, mitä pojat tuolla näyttää. Mikä tässä lajissa, miten se eroaa muista kamppailulajeista tainyrkkeilyn treenimuotona ja miten nämä iskut ovat erilaisia kuin esimerkiksi nyrkkeilyssä? Iskut ei niin hirveästi eroa, mutta kun asento on hieman erilainen tainyrkkeilyssä, eli ei olla kylki edellä, vaan ollaan vartalo suoraan vastustajaa kohti. Potkusta käytetään eniten kieltopotkuja, mikä voidaan kohdistaa myöskin jalkoihin, päähän, vartaloon. Onko nämä iskukombinaatiot yleensä samanlaisia kuin nyrkkeilyn perus, vasen oikea, vaikka vasen koukku ja tämän tyylisiä? Kyllä periaatteessa. Niihin sitten ilmeisesti vaan lisätään silloin tällöin näitä potkuja mausteeksi. Juuri näin. No millainen taso taimaalaisilla on ollut ottelijoina ammattinyrkkeilyssä? Ei tainyrkkeilyssä, vaan ihan normaali nyrkkeilyssä. Onko sieltä tullut menestyneitä nyrkkeilijöitä? Taimaasta löytyy muutamia vanhempia nyrkkeilyn maailmanmestareita. Esimerkkinä Galaksi ja toinen Samardi Vedeksistä. Eli sieltä löytyy myös perinteisen nyrkkeilyn puolella todellista osaamista. No, silloin kun vastustaja lyödään tainyrkkeilyssä, niin eroako se lyöntitekniikka siltä osin, että sun pitää varoa muutakin kuin vastaiskuja, että pitää varoa näitä potkuja? Miten siihen varaudutaan erikseen? Kyllä, että siinä täytyy olla paketti koko ajan hyvin kasassa, että käsiä ei voi missään nimessä pitää alhaalla, vaan pitää olla koko ajan hyvin kasassa, koska potkua voi tulla päähän, vartaloon tai jalkoihin. No kerro vähän näistä erilaisista kyynärpäätekniikoista, koska sehän on suuri ero, että siihen liittyy myös nämä polvet ja kyynärpäät, esimerkiksi kickboxingiin verrattuna. Joo, kyllä, että tainyrkkeilyssä käytetään kyynärpäitä, eli kyynärpäitä voidaan lyödä sivulta, alhaalta, ylhäältä päin, pyörähtämällä. Siihen löytyy paljon erilaisia tekniikoita. Onko nämä kyynärpäät käytännön ottelussa kuinka tehokkaita? Oletko itse nähnyt paljon tyrmäyksiä tai ottelun keskeyttämisen nimenomaan kyynärpäätekniikoiden takia? Varsinkin Taimaassa tapahtuu paljon keskeytyksiä, koska kyynärpää on niin terävä, niin sieltä laukaisee helposti tuossa jakakulmaan. Verenvuoto tämän jälkeen on sen verran rajua, että on pakko keskeyttää ottelua. Ilmeisesti amatöörisäännöillä käytetään juuri tämän takia näitä kyynärpääsuojia. Joo, kyllä amatööriottelussa on kyynärpääsuojat käytössä. Mitä itse olet mieltä, että nykyään on puhuttu tästä nyrkkeilyssä poistetaan kypärät amatöörinyrkkeilystä, niin pitäisikö sinun mielestä nämä kyynärpääsuojat poistaa tainyrkkeilyn amatöörisäännöistä? Ne on ihan hyvä olla, koska siinä voi kuitenkin sattua niin pahoja vammoja, että siinä voi pahimmassa tapauksessa ottelee uran päättyä siihen että se on ihan hyvä, että tuossa amatööripuolella vielä käytössä. Mikä sua itsestä on eniten tässä lajissa kiinnostanut, kun sä oot näin kauan ollut mukana? Se on varmaan tämä lajin monipuolisuus ja fyysisyys. Eli on todella rankkoja ja todella monipuolinen laji. Mikä tekniikka on sellainen, mitä useiten näkee matseissa? Millä ne tehdään niitä pisteitä ja millä niitä tyrmäyksiä tehdään? Kyllä se lähinnä tuo kiertopotku on ja polvet on myöskin Taimaassa varsinkin, niin siinä tapahtuu varmaan eniten tyrmäyksiä polvia arvoa. No, millainen osuus sun mielestä suurin piirtein on potkuilla ja lyönneillä tämmöisessä perustainyrkkeilyottelussa? Potkujen osuus on suunnilleen 70% ja 20% lyöntejä. Annetaan pojille pieni hetki hengähdystauko. Kyllä ambulanssi kutsuttiin varmuuden vuoksi, jos kunto loppuu miehiltä, mutta no Topi Helin on sitten K1:ssäkin otellut. Miten K1 säännöt eroavat tästä tainyrkkeilystä?
mikä K1-säännöt eroaa sillä tavoin, että kyynäpäitä ei saa käyttää ja tänä päivänä myöskin lähiottelu, mikä kuuluu tainyrkkeilyn oleellisesti, joka voidaan ottaa vastustajasta kiinni pitäminen on tänä päivänä myöskin kiellettyä. Muuten potkut ja lyönnit on periaatteessa samankaltaisia mitä tainyrkkeilyssä. Ja myöskin pistelasku on erilainen, eli K1 jokaisesta osumasta saa samanarvoiset pisteet. Tainyrkkeilyn ammattilaisottelussa taas potkuista tulee polvista enemmän pisteitä. Sä voit olla vähän puolueellinen mies vastaamaan tähän kysymykseen, mutta useat lajia seuraavat ja useammat, ketkä ei edes seuraa, niin on kuullut hirveitä legendoja, että tämä on kaikkein tehokkaimmat iskutekniikat tulee just hainyrkkeilystä. Niin allekirjoitatko tämän väitteen? No kyllä se varsinkin tuossa 90-luvulla järjestettiin Master Cup-turnauksen, mihin sai osallistua minkälainen taitaja tahansa ja tainyrkkeilijät kyllä dominoisi näitä otteluita aika suvereenisti. Nämä järjestettiin siis nimenomaan pystyottelusäännöillä? Pystyottelusäännöillä kyllä. No jos amatööreillä on nämä kyynärpääsuojat otteluissa, niin millaisia suojia ihan normaali ammattilainen käyttää harjoittelussa? Onko silloin enemmän suojia käytössä? Spartatessa käytetään jalkasuojaa ja mahdollisesti pääsuojaa myöskin. Ja hanskat tietenkin aina kädessä. No niin, laitetaan pojat taas töihin. No 28 vuotta sä oot itse ollut mukana tässä, niin mitä on sun parhaita muistoja ja mitkä sitten taas on, koetko sä menettäneesi jotain ikinä? Vai onko sä pelkästään antanut sulle? Kyllä tämä periaatteessa on antanut, että on ollut mukava olla tässä lajissa mukana ja tosiaan kun on melkein alusta saakka nähnyt tämän tainyrkkeilyn kehityksen Suomessa, niin tämä todella paljon on antanut ja tänäpä itse päätäs perätreenejä meidän salilla. No, koska tainyrkkeily tuotiin Suomeen ja ketkä sen tänne eniten sitten toivat? 1984 Janne ja Kai Mustonen toivat lajin Suomeen ja alku lähti Ruotsin kautta, eli pojat opiskeli ensin Ruotsissa, sen jälkeen lähti Eurooppaan kiertämään. Käytiin Hollannissa ja Ranskassa, mitkä oli siihen aikaan johtavia Euroopan tainyrkkeilymaita ja sen jälkeen pojat lähti kiertämään lajin emämaahan eikä Taimaahan ja kiersivät siellä noin 3 vuotta. Jos nämä mainitsit äsken näitä Euroopan parhaita maita, niin miten Suomi rankkautuu tässä listassa, että millainen Suomen taso on tällä hetkellä ja millainen se on ollut ennen? Tuolta 90-luvun puolivälistä 2000-luvun puoliväliin Suomi oli ihan johtavia tainyrkkeilymaita, eli pärjättiin todella hyvin, mutta tänä päivänä harjoittelu on muissa maissa sen verran ammattimaista, että tänä päivänä miehet ei enää niinkään pärjää, mutta naiset pärjää edelleen hyvin. Esimerkkinä viime vuodelta meidän seuran Kati Kaareskoski, mikä voitti Euroopan mestaruuden sekä maailmanmestaruuden. Millainen harrastajakunta Suomessa on tämän lajin parissa? Kuinka laajalle se on levinnyt ja millaisena sä näet tulevaisuuden? Laji on todella laajalle levinnyt. Ihan tuolta pohjoisesta Oulusta löytyy saleja. Ja mun mielestä tulevaisuus on ihan positiivinen. Meidänkin salilla harrastaja riittää ja uusia innokkaita treenaajia tulee joka kurssille. Ketä sun mielestä on Suomessa otelleista tai asuneista ottelijoista ollut kaikkein kovin kautta aikojen? No se varmaan meidän seura Vesa Puranen on yksi kovimmista kavereista. Hän on myöskin ammattilaisten maailmanmestari ja samoin Riku Immonen, mikä on myöskin ammattilaisten maailmanmestari. Immonen on myöskin puolustanut omaa maailmanmestaruutta ja voitti myöskin sen jo varmaan ne kovimmat saavutukset. Kuinka monta maailmanmestaria Suomesta on tullut miehissä? Suurin piirtein. Niitä on semmoinen 5-6 kappaletta. No meillä on kehässä heistä yksi Topi Helin. Mitä muistoja sulla on Topi Helinin urasta ja sitten oli tämä K1-kokeilukin, mitä siitä muistat? Joo. Topi aloitti joskus 90-luvun puolessa välissä ja hänellä on useampi Suomen mestaruus, Kings Cup hopeaa, MM pronssia ja tosiaan amatöörien maailmanmestaruus ja hän on tosiaan ainoa suomalainen, ketä on saanut kutsun tähän K1-turnaukseen. Ja
hän otteli sen muutaman matsin, mutta ei päässyt ihan loppuun, koska niin on semmoinen periaate, että hävitessä tuo pois automaattisesti. Joo, Topi Helin on tosiaan ainoa suomalainen, mikä on K1-piirissä. K1 on maailman suosituin tämmöinen pystyotteluorganisaatio ja siinä liikkuu eniten rahaa. Tukholmassa heillä on muun muassa ollut iltoja. Ei mitään, kiitokset sinulle Tommi Lehtinen, tästä oli hieno haastatella ja päästään pojatkin huilaamaan. Vielä viimeiset potkut ja sitten pääsee Topi ja Mikael jälleen tuonne järjestelypuihin. No niin, kiitokset järjestäjä Nissille, Topi Helinille ja Tommi Lehtoselle. Ja 5 minuutin kuluttua jatketaan nyrkkeilyotteluilla.